Jolle löydetty. Ehkä. Terve Jolle. Laadukasta. Wow, he menevät piiloon. Tämä on hullu video. Tervetuloa hulluun vlogiin. Tänään meillä on tuote. No niin, tässä on joku. Hörppypart 2. Hyvää. Menemme alas. Joku polttaa kummia päällä. Ja siellä sopii. Missä? Hei Niks. Hello YouTube, tai ehkä ei YouTube. Tässä on erittäin herkullista juomaa. Tätä nyt vissiin piti juua sitten jonkun verran, niin Noniin, arvostelut. kyllä se on 5/5, mutta vai mitä Jolle? No niin, Jolle antaa maistiais kerto. Mitä? Siellä on kuule viinamies kuule siinä kuule. Jolle, mikä arvosana? Kyllä mä sanoisin, että 4/5. Hyvin voimakas yskänlääke, tuntuu kyllä kurkussa. Se on kuule 5/5. Niin hei, oliko tää paskaa? Ei oo aika. Ootas mä maistan vielä. Ai. No ei se niinku varsinaisesti huono ollut, mutta mun mielestä oli. Ootas mä maistan vielä sitten. Ei se niinku niin huono. Ihan siis No ootas mä maistan sit vielä. niinku niin paha. Mä Otappa lopulta. No. Meillä. Päivää, iltaa siis. Mitäs täällä tehdään laittomuuksia ensinnäkin? Joelilla on humala päällä, ei osaa sytyttää tiikkaria. Tupakoitsija yksinäisesti.